Joo. Ja Habla Finlandis. Ollaan tässä Luisin kanssa tässä kadulla taas. Tultiin just sieltä syömästä perheen kanssa. Ja meillä meni kaikki rahat tuohon ravintolaan. Eikä meistä sanottu mitenkään. Mutta Luis on siis meidän naapurin mies. Se on 71-vuotias. Ja hänestä puhuin aikaisemminkin. Että se on tässä rullatuolissa istuja. Hyvää ja kutsumaan silloin pari viikkoa sitten niin kuin hyvin älykkääksi ja niin edelleen kaikkea tällaista. Niin nyt meidän koko perhe on tässä, niin haluan tarjota juomaa. Eli siis niin kuin ihan limua ja muuta. Ja äsken tarjosi mulle tällaiseen pissen taas. Ja tällaista on niin kuin tämä, kun sä olet täällä näin niin kuin muutkin on. Ja sitten autetaan toinen toista, me työnnällä rullatuolia tarvittaessa tai sitten whatever. Siinä. Habla español, Luis, por favor. Sí. Dígame, ¿qué quiere que le diga? Le digo lo que tú me diga. ¿Sí? Sí. Yo no comprendo nada, pero es no necesito. Joku voi kääntää, mitä se äsken sanottiin. Todos muy bienvenidos y aquí serán siempre bendecidos por Dios, porque somos de Dios todos en la vida. Pero hay personas ignorantes que se creen lo que no son y aquí nomás vivimos puras personas nobles y sinceras y agradecidas de la vida. Sí, yo comprendo un poquito. Muchas gracias también. Tässä puhuttiin nyt kunnioitukset ja sitten tuossa oli niinku rehellisyydestä. Ja ei ollut ostettu puhe, se vaan on. Ja kyllä se ihmistä näkyy. Kattokaa kaikkia, ketä ihmisiä tapaatte sillä arvolla, että onko ne sen arvoisia vai eikin ole sen arvoisia.